No niin, taivaalle lähti Jukka Pikkusaaren ohjaamana Avro Anson. Kaksimoottorisen Suomen ilmavoimien väreissä olevan englantilaisrakenteisen yhteyskoneen mallikone. Ja niin kuin kuulette, siitä tulee jännä erilainen pörinä, kun koneessa on tosiaan 2 moottoria ja potturia, jotka siellä pyörivät, niin aivan erilainen ääni kuin näistä yksimoottorisista koneista. Tästä vielä tulee jotain pyörittä. Tässä Jukan koneessa se on tosiaan Suomen ilmavoimien sodan aikaisessa värityksessä, ja silloinhan Suomen ilmavoimien tunnuksena oli tuo sininen vaakasuuntainen hakaristi. Se merkki on peräisin Suomen ilmavoimien ensimmäisestä lentokoneesta, jonka ruotsalainen Grevi von Rosen lahjoitti silloin Suomen ilmavoimille, ja se merkki oli tämä Grevin oma henkilökohtainen suvun tunnus. Ja siitä sitten Suomen ilmavoimat päätti tätä ensimmäisen koneen lahjoittajaa kunnioittaakseen ottaa tuon sinisen vaakasuuntaisen hakaristin tunnuksekseen, ja sitten vasta myöhemmin siinä 30-luvulla valitettavasti sitten tuo hakaristi sai kovinkin huonon maineen saksalaisten natsiaatteen ottaessa sen mustan kärjellään olevan hakaristin sitten omaksi tunnuksekseen. Ja sodan jälkeen tietenkin Suomen ilmavoimatkin halusi sitten tuosta sinisestä hakaristista luopua ymmärrettävistä syistä, ja nykyisinhän Suomen ilmavoimien tunnuksena on se sinivalkoinen pyöreä
Kokarenkin tunnus. Tuohon aikaan vielä sodan aikana oli siis tullut sininen vaakamallinen hakaristi. Hakaristihan on vanha intialainen onnen symboli jostain satojen kautta vuosien takaa, eli se on myöskin Saksaan otettu jostain muualta, sitä ei ole siellä keksitty. Ja nyt tulee ilmeisesti loppulasku, ellei Jukka nyt sitten läpilaskua ole tähän ottanut ohjelmaan. Katsotaanpas. Aivan mainio lasku. Jukka Pikkusaari ja Avro Anson.